Ampumaurheilu on myös viimeisiä päiviä enää kilpailuja jäljellä täällä Riossa. Huomenna luvassa pienoiskiväärin asentokilpailu miesten puolella. Ja tuohon kilpailuun sisältyy paljon odotuksia, paljon draamaa. Ehkäpä nimi Matthew Emmons Yhdysvalloista herättää joitakin muistikuvia. Hänen viimeiseen laukaukseen finaalikilpailussa on sisältynyt aikamoista olympiadramatiikkaa aiemmissa kisoissa. 2004 Ateenassa yhdysvaltalainen Matthew Emmons johtaa ylivoimaisesti pienoiskiväärin täysottelua. Viimeisellä finaalilaukauksella riittäisi 8,0 kultaan, 7,8 hopeaan ja 6,3 pronssiin. Veto Matthew Emmons kahdeksaisella olympiakultaan ja vähempikin riittää, koska Jambogia ampuu 10,1. Nyt tuollainen 7,2kin riittäisi yhdysvaltalaiselle ja katsotaan miten hänelle käy. Se osuma tulee ruutuun. Ei vielä. Emmons keskittyy loppuun. Emmons laukoo, mutta normaalisti salamana ruutuun lävähtävää tulosta ei näy missään. Emmons itse tietää kyllä ampuneensa. Nousee Raymond Debevecin. Lopulta selviää, että Emmons on täräyttänyt kympin kaverin tauluun, saa siitä nollan ja putoaa finaalin jumboksi kahdeksanneksi. The shot of shooter number two is a zero. Ei voi olla totta. Matthew Emmons. Näitähän sattuu, kuten Juha Mietokin tietää, mutta Emmonsin kohdalla salama tässä Juha Hirvenkin paraatilajissa iskee toisen kerran samaan paikkaan 4 vuotta myöhemmin. 2008 Emmons johtaa jälleen tätä pystypolvia makuukisaa selvästi ennen viimeistä laukausta. 7,7kin johtaisi varmuudella kultaan, 7,6 hopeaan ja 6,0 pronssiin. Ja Emmons valmistautuu viimeiseen sinettiinsä Sukorukoville 9,8. Emmonsille riittää 6 alkava. Nyt taatusti menee oikeaan tauluun. Ja viimeinen laukaus 4,4. Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Matthew Emmons hukkaa olympiakullan toista kertaa urallaan täysin samassa paikassa. Tämä ei ole totta. Matthew Emmons ampuu 4,4. Kohtalon iva leijuu Emmonsin yllä. 4,4 Matthew Emmonsille ja olympiahistorian yksi dramaattisin kohtalo saa toisen lukunsa. Huippumiehelle käsittämätön heikko 4,4 ja sillä Emmons putoaa neljänneksi. Tšekille ilmakiväärikultaa ampunut vaimo Katerina Emmons lohduttaa parhaansa mukaan. Lontoon kisoihin valmistautumiseen on kovan onnen urheilijalla kuulunut myös kilpirauhassyövän nujertaminen. Melkein tekisi mieli sanoa, että paukku jysähtää vielä kolmannenkin kerran samaan kohteeseen. Lontoossa 2012 samaan pienoiskiväärin asentokisan finaaliin lähdetään niin, että Emmons on toisena, mutta jo 8 pinnan päässä Italian Campriaanista. Peruskilpailun jälkeen ero vain kasvaa. Emmons valahtaa välillä pois kakkospaikalta, mutta iskee vielä. Ja ampuu hyvin, nousten takaisin kiinni hopeaan ennen viimeistä laukausta. Mutta mitä vain voi tapahtua. Niin erikoisia tarinoita on kerrottavana tästä täysottelun finaalista edelliseltä kerroilta. Campriani 9. Se riittää. Olympiavoittaja Italian Campriani tekee myöskin olympiaennätyksen Kim. Nouseeko kolmannelta sieltä toiseksi ohi Emmonsin vielä? 10,4. Nyt on Emmonsista paljon kiinni. Mihin Emmons ampuu, puistelee päätään. Jälleen kerran Emmons sortuu viimeisellä. Nyt 7,6. Jälleen kerran sortuu viimeisellä. Nyt 7,6, mutta ottaa tuon pronssisijan, koska Kim Cyril Graf ampuu viimeiseen 10,4, jää 30, mutta jälleen kerran Matthew Emmons tässä täysottelussa finaalissa viimeisellä laukauksella epäonnistuu. Kaiken jälkeen on todettava sekin, että Emmons on kuitenkin kertaalleen olympiavoittaja. Ennen näitä nyt nähtyjä mieleenpainuvia finaaleja yhdysvaltalainen voitti makuuammunnan kultaa Ateenassa 2004.